Nyt lähti, se on siinä. Löysitkö sä peli? En, mä en oo vielä etsinytkään. Mä jäin vähän chattaamaan. Ah. Huh, saakeli. Tuoli lensi alaspäin. Jukka pääsi paikalle. Oi. Oi et. Kuka soittaa musaa? Minä. Mä voin kuunnella musiikkia ja palata aikaa. Joo. Se on hankalaa, kun naisihmisellä on sinun skypeesi, niin oi oi. Sit se kirjoittaa, että nää on vituusti ja sitten vituttava saatana, jos mitä vastaan niihin. Niinpä. Kuka hakkaa? Minä. Eikö se pete jonkun Team Deathmatchin, missä jotain vähän pelaajia? Tai jotain? Mä tiiän yhden servun jo, mutta mä joudun hakkaa taas. Mä joudun hyppiin peliin ja tättien välissä. No. Toivottavasti mulla pyörii. Tää on niinku vartti yli 12. Pizza asuu tän. Kuka lähti? Pete. Lähti. No joo. Mitä on, onks sulla tavaraluettelossa mitään uusia? Ai vittu, mä asettu vats. Tää kaikuu sulla. Ja sulla. Ah, oh, nyt ei satu enää. Mitä se uusi? Lähdä uutta enemmän. Joo. Petrella. Tosin mä en yhtään tiedä mitä mä hakisin, mut. Joo. No. Siis joku 3v3 tai 3v2. Tai niinku netti menee, se on jotenkin backupi.
niin. Joo? Joo. Eikö meni vaan niin hiljaisi, kun tää meni mulle heine. Vitu helmi, helmi Jukka. Ole hyvä. Tänk, tänk. Mä laitan niitä invejä. Mä kuulin, et sä olisit halunnut niitä. Kato, sieltä liittyy! Kyllä. Oh. No mitäs nyt? Siis ei tän lobin kautta mennä sinne. Tai kyllä mä voin mennä tänkin kautta. Ihan miten vaan deathmatch ois tässä. Lähti. Mä laitoin päälle nyt. Onko mulla smikki päällä? Oo. Mietin, että onkohan se tässä videossa päällä. Siis on muitkin ihmisiä, ne on ilo aina. Eikä se haittaa. Kokeillaan, mennäänkö CT:lle? Mutta eihän tässä voi mennä kaikille, niinku omalle sille puolelle kaikki, mitkä haluaa, koska pitää ottaa se tiimi. Kokeillaan miten menee. Mä menen CT:lle. Mä menen terroille. Yritetään kaikki CT:lle ja jos ei mennä. Sitten tappaa toisen. Jep, ei silloin väli. Liikutaan siltikin tiimissä. Miksi ette tapaa häntä tota terro tossa? Jep. Vittu. En päässyt. Kaikki pääsee terroristaan, mäkin mä. Mä oon CT:l. Niin oot. Niin pakavaa. Mä en osaa tätä Mirage-mappia mitenkään. Vittu mä osaan tää ulkoa välillä, mut nyt vittu ei niinku on tuossa millään. Damn. Massiivinen hevosen mela, eihän helmi nimi. Hevosen mela? On tää yks äijän nimi. Okei, mä vaan nimen sitten. Tää lagaa vähän. Tulee lagipiikkejä. Mitä hittu, ei vittu. Tu mä en osaa. Massiivinen hevosen mela toi nimi. Dot name. Sori. Vittu! Vittu! Oli... Meijät tapaa itse. Kiit. Jätkä osaa tän mäpin ulkoon juoksee vaan. Damn nää spavinto helmet. Mä puukutin jonkun, huo. Ei Jukka tossa. Jukka! Hei, kato Petri. Mennään ounataan kaikki, kaikki kuolee. Oo takana! Hei minä. Mennään ja tapetaan Jukka ja Petri. Joo, tehdään se. Ei minä. Ei saatana, sitten tuli joku tunno. Jekkuja joku saatana. Tappakaa kanoja, niin yhtä saa pistää. Niin se on. Kyllä mä tiiin. Tappakaa kanaa. Kanaa! Juu sama. Mitä? That name. Vedä vaan jollain LMG:llä, eikä mikä osu. Ei tää on helme. Ei vaan. On. No tuu samalla tiiin. Viru menee pois! Tapaan, isken sinun. 80 damake, et kuole. Ketä massiivinen on? Hevosen mela, ei helvetti. Ei saatan joku vittu, mitä avinkaa tyyppiä. Mä en osaa nämmöses isolla servolle tukkalaata. Pitää ostaa source. Jep, osta source sitten joulualasta. Kato, no damn, eikö sitä voi aikaisemmin, kun mä pystyisin sitä kuvaan kuitenkin ja... No okei, siellä on vähän laimeemmat servut toki. No sinänsä Petrillä, no meillä on sinänsä rahaa, että niin. Ne voitais kaikki ostaa se, milloin haluttais, mutta... Niin ja muinenhan ei tarvis, eikä... Ei, kuinka? Ostetaan uudestaan vaan. Jep, joulua. Käyttäjä, uudet pelit, uudet achievementit. Jep. Vittu ees perseessä. Mä ammu! Mirro, sä olisit tuolla jossakin ampumassa. Mä oon ennen ollu. Mä oon juossu jo vähän aika silleen. Ei saatana tuli haulikaa, ei kun perseerillä selkä. Mulla on ihan ebin statsit, mut ei heittää. Vituttako ne spawnit, niin saattaa spawnata selkeä. Niin. Siin kantti sinänsä pysyy paikallaan, mut se on vähän perseessä silleen. Mä vaan pysyn hetken paikalla ja kato ympärille ja jos näkyy, niin ammun. Mä tein sitä, että mä istuin just ja venasin, että mä tähtäisin jotain päähän vasta. Oo vittu skypee! Me pois! Petrillä on teknisiä ongelmia. Kyllä, mulla on nainen.
Niinhän meillä kaikilla. Ai, mä iso ongelmia meillä kaikilla. Jukka on siellä silleen, no mä pelasin Jesse. Mulla ei nais. Sanoin itse asiassa se on mun nail. Double killi. Pane mun killeraa, saatan. Se on mun nail. Mistä vittu näitä vihollisia tulee? Mä oon pistänyt jo 4 kanaa sen. Pelaa sieltä tietenkin. Mulla on 5 killstirki. Tää ei istuu, ei saakeli. Nää istuu tälleen. Jukka, sä olit tossa. Ei saatana piti vaihtaa ase, mutta... Ei tullu mitään. Ei saatana, mistä? Jukka, älä istu. Mä en istunut, saatana. Mä ampuin sun kaverin eestä. Ota meille päähän, kun skypee peliin. Tämmönen vittu näkymättömäksi. Pitäis ku kuseet? Jukka, sä istut! Ei helvetti! Mä sanoin, että mä teen tollasta. Noobies piece of shit! Saavutit uuden tason, tai sitten tulet hopeaa taas, vai? Dusti, dusti. Dust 3. Siis dust 1. Kolmosta lisää. Joo. Kaikki laittoi kolmosta, joo. Joo. Kyllä. Joo. Tää on aina tätä, että kaikki haluu vaan tätä. On se helmi olla tuossa scoreboardia limmaisena vai mitä, Pete? Kyllä. Tietä... Yleensä. Mut sillä serulla, millä mä pelaan yleensä, on top 10, se oli top 2. Joo. Mä tein kaksi päivää stoppia, niin mä oon nyt niinku 8. Joo. Jep. Pete, olisiko vähän CS-seurasi? Tosi ei siellä oo servuja. CT kaikki. Jos pääsen. CT, joo. Ei vittu, tää on ihanaa tätä isolta näytöltä pelaa. Mhm. Helvetti. Pääsikö se pe... Kauhe jano. Pitää hakee toi 2-litrinen tuoppila siitä täyte. Onko siinä 2 litraa? Kai, se on. Onko se 2? Sinne menis 2 boksia maitoa. Mä juun se tälle... Ei. Päähän. Tai just tällaista pelimateriaalia. Zeusilla ruvekkaa vetää. Oihan ne saatana. Vituttaako me rakkaan? Ei, mä vaan ammuskelen noita vitun kanoja joka tapauksessa. Nyt vituttaa. Nyt vituttaa. Tuu vielä kerran. Kyllä, mä tuun vielä kerran. Sisään. Ei, Miro on sentään samalla puolella. Onko sä Petri CT? Ei. Miksi? Mä oon Tero. Älä huuda Teron nimeä. Ai, me nähtiin Tero just tossa. Niin, me nähtiin Tero. Missä? Tuli asuntolaa jo. Hyvä Jukka! Fuck! Itkö se asuntoa paikan, mihin me joutu? Sama meille. Onko se joskin niin kuin ihan lähellä? Petri, hei! Pete! Varo! Varo! Ei! Kuole! Varo! Miks se pilas? Sä tajut assisti, ei siinä hieno. Harmi. Mä oisin voittanut. Oihan saatana helvet. Kyllä. Ja sitten smoothie ja tappo mun uudelleen. Nois, sieltä hyvin napsittun. Oh shit. Nää snatsit. Done. Miksi vittu toi on niin vittumainen toi seisomaan jäntistä? Jep. Come on, vahinkoa tehty 2 osumaa. Petti, vedät sä millä aseella? Randomeilla? Randomeilla minä vedän sen. Se on pitää miehit siihen. Hänekkäys, ei vittu vielä randomeilla. Ja no scopeina, ei vittu gliderinä vedän tälle. Glideni. Ja vittu. Ei, miten toi on? Tai saada assisti. Kuinka minä en famaa sillä tapaa häntä? Eikö siis... Se oli se avikka jätkä. Ei ollut. Joo. Voi säädä.
saatana jätkä yritti... Petri? Kuole. Kuolin. Ouu. Oh. Eikes mä tappanu, mä sain assististä vaan. No. Niinku niin joo. Mirro, missä ne auta? Ota. Ihan helvetin helvet. Oi perse. Meidän pitäis ostaa paljon pelejä. Silleen samoja. Niin tota, pystyis sitten just pelaa useampia pelejä. Liiku! Oh man! Mä valitsin asettamaan rauhassa. Jukkasin, mä en liiku. Ei kun mä en edes huomannut, että siinä on porukkaa mun ympärillä. Oliks sulla kuolemattomuus? Oli. Kaikki vaan kerääntyi siihen ympärille. Sit sä poit ne kaikki. Ne ampuu mua kaikki päähän. Joo, se on normi. Se on aina refleksi, et vaikka niinku ei pitäis tehdä sitä, niin silti. Kätkät minne. Ooooooo! Ai vittu sun kaa. Aa, nice. Me... Aa, kato Kirsi. Kato, Roosa tuli mun huoneeseen. Mitä helvettiä? Eikö se oo Roosa? Niin jäi Anni, joo. Täällä on kaikki. Mä oon mene pois! Moi, aloitellaaks minä täällä? Medis... Kuka siellä huutaa? Minä, kun kuolee, kun se jäkkä ei kuole. Joo. Tänne, mä haisut. Pete, ootko se longilla? Missä long? Oi vittu, sä oot se! Ok, uusiks mennään. Where are you? Nyt menee hyvin. On joo, se on tossa. Se pelaa täällä kans. Thanks. Heidi! Pitkästä aikaa! Heidi on täällä! Jukka! Petri! Heidi on täällä! Täällä on itseasiassa aika paljon porukkaa mun huoneessa. Täällä on varmaan 100 ihmistä. Koko meidän luokka. Koko meidän luokka! Täällä on ainakin Tero ja... Niin. Täällä on Roosa, Anni, Kirsi. Onhan se viime vuonna. Mikropizza. Suunnille. Ei vitsi. Ei sentä. CSGOta. Uhu! Oho, pakki! Miro, mitä? Mä raiskaan sut. Mitä Jukka? Jukka! Niin on, se sanoo, että se tulee raiskaan mut. Se on tuolla seinän toisella puolella. En mä tiedä. Jukka on... Jukebox ja Petri on Ultimate PC. Ne on molemmat mun vihollisilla. Oi ihan saatana. Mä muutin tiistain. Pakko. Tulkaa käymään mun huoneessa. Venää, mä sanoisin... Hetki, mä oon kotona ounata teikäläistä. Älä! 2.5 minuuttia. Ok, sitten. Tää peli kestää vähän. Ei piipä. Oh. Juu. Jukka, Petri! Petri! Roosalla on asiaa sulle! Oi vauhti! Kuole! Eeeeeee! Jukka! Ai mä luulen, että se oli tampumassa mua. Ai joo, voi saatana. Kuka siellä B-alla on? Minä? Ei! Petri! Ai sä olet sinä, Petri. Päähä!
Vedäks sä Dessulla? En vedä Dessulla, mä olin A, en B. Ui helvetti, kolme. Auttakaa! Kiitti Petri, kiitti. Kyllä. Mene pois! Kuka siellä ampuu avikalla? Ui helvetin sun avikalla. Kyllä ne jotain. Ei heka. Täällä on vaan Petri ja Jukka. Pidu Petri. Niin se luuli. Petrille. Kaksi seinää tonne päin. Sori Petri. Sä kuulet kohta, ne tulee. Petri! Kuulen kiljuntaa. Ne tulee kohta. Avaami. Mä kuulin ne koputukset tänne. Kyllä mä kuulen kans koputukset. Sit kun tää peli loppuu, niin mä lopetan, koska kyllä, täällä on niin paljon helmiä ihmisiä. Oh, Jukka! Ketä täällä on? Hei, hyvä. Mä tuun ja ammun sit. Ok. Oho! Ota, heka, naamaa. Missä sä oot? Ei! Paljon peli on jäljellä? Paljon. 30 sekkaa. Puolmiin, saa 30 sekkaa. Äkkiä, mä en kestä, mä en halua enää pelaa, mä haluun nähdä noita ihmisiä. Mä oon sosiaaliseksi muuttunut kai. Oi helvetti. Äkkiä! Lopu peli, lopu! Ei! Jukka! Petri! Ootteko täällä enää? Ollaan. Helveti heka. Tää on ihan maailman paras päivä. Tää on maailman paras päivä. Tää on paras, Jukka! Jukka, puhu! Aa, se oli hyvä peli! Aha, tokaks, jes! Moi! Kerrankin saa jotain kivaa! Me saatiin aseita! Jukka! Jes! Jes! Moi!